Mikä olisi joku semmoinen yksi asia, joka mahdollistaisi sen, että erimielinen kansa voisi löytää niin kuin tavan olla yhdessä? Semmoinen subjekti. Ruoka. Kansa vielä erimielinen. Ruoka. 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 Ruoka on yhdistävä asia. Mitä me halutaan? Me halutaan ruokaa. Ruokaa. Ruoka. Niin. Tässä on sekä lipun että panteron. Olisi joku, joka olisi halunnut käydä armeijan, mutta ei jostain syystä mennyt käymään. Sinä. Nyt ollaan. Ei asennossa, silloin voi estää esimerkiksi kädet selän takana. Voi käskyn antaa. Sitten nopeasti nostaa. Oi, oi, se on hyvä. Hyvä. Jos sä voit kerran adressin, jos sä lait jo valmiiksi tuon. Okay. Mä voin kirjoittaa siihen ekana. Haluatko pitopalvelua? Mutta siis mitä tämä eroaa siitä, että me saadaan ruokaa joka tapauksessa? Meillä tässä oli joku sellainen todellinen niin ongelma, mikä vastaan. Niin tämä on täällä harjoittu. Mä vaan yllätän. Aivan. Ai niin, että tämä on harjoittu kentä. Tämä on harjoittu. Varmaan on se harjoittu kentä. Joo, pitopalvelu. Aamuisin. Korvapuusteja. Nerokasta. Me halutaan myös antaa korvapuusteja, niin jälkeen aina meidän ruokaa. Laita juliste seinälle, tuossa on pikkupala teippiä, niin me laitetaan banderolli pyörimään täällä. Tota. Tässä on tää teippi, jos joku vielä tarvii. Me ollaan veljiä tässä taistelussa, siis. Nyt me seistään kaikki tässä näin. On vähän tulta ja tuiskuu. Meidän pitää ottaa kännykät esille. Nyt lähdetään vielä viimeiset viestit niille frendeille, jotka ei tullut tänne paikalle. Oho, mä sain tekstoni. Mennään. Nyt me halutaan ruokaa vallankumous. Aika hyvä. Yhteinen rintama, me halutaan ruokaa! Koska me halutaan sitä? Nyt! Koska me halutaan sitä? Ruokaa. Joo, me halutaan ruokaa. Arvoisa pääministeri, ryhmäni minulle valtuuttamana luovutan teille adressin, jotta ottaisitte asian ruoka huomioon seuraavalla hallituskaudella. Olkaa hyvä. Olemme nyt kuulleet teidän vaatimuksenne ja voitte olla varmoja, että teidän asianne kyllä otetaan huomioon ja Suomen osalta kehitys on menossa myönteiseen suuntaan. Erityisesti vienti on päässyt hyvään vauhtiin. Elpymisen kansainvälinen pohja on kuitenkin edelleen epävarma. Rahoitusmarkkinat eivät ole rauhoittuneet pysyvästi kevään ja jälkeen. Mitä me halutaan? Ruokaa. Koska me halutaan sitä? Investointeja ja teknistä kehitystä. Nyt voimme luoda edellytyksiä kasvulle sekä luottamukselle talouden toimijoiden välillä. Vaatimuksemme parempaa ruokaan. Ei ole punikki naiset ovat yleensä mitenkään ristiriidassa. Jokainen punikki tuonne hallitus on Terijoen hallitus. Perkele! Talouden kansainvälistyminen vaikuttaa Suomeen enemmän kuin moniin muihin. Vittu, mitä teit vittu viime vaalikauden saatana? Kuvainen tiedonvoiman talous. Mikä sä olit? Kilpailukyky vertailuissa olemme edelleen kärkijoukossa. Jos haluamme pysyä siellä meidän konsulteltavasen eteen. Yritykseen ja niiden voittoihin, sillä yrityksillä on käytännössä mahdollisuus siirtää voittoja alemman verotuksen maihin. Tuottavuuden ja teknologisen kehityksen merkitys talouskasvun lähteenä on keskeinen. Työn tuottavuuskehitys perustuu entistä enemmän osaamiseen. Hyvät kuulijat. Kun kasvu perustuu jatkosta entistä enemmän vahvemmin uuden luomiseen, meidän olisi luotava tähän kannustimia kasvuhakuisille pienille ja keskisuurille yrityksille. Hei, Eero Ylivakkuri täältä Yleisradiosta. Te olette täällä osoittamassa mieltä nyt tätä
nälkää varten, nälkää ajatellen. Tahdomme ruokaa. Tahdotte ruokaa. Mikä on saanut näin sankat joukot nyt kertymään tänne eduskuntatalon portaille? Koska meillä on nälkä ja haluamme parempaa aamupalaa. Miten uskotte, että tällainen mielenosoittaminen nyt meidän kaupungissamme saa ajettua teidän asioitanne eteenpäin? Jos saisimme aamupalaa aamuisin, pystyisimme nousemaan virkeämmin ylös, tekemään enemmän päivän aikana. Kuinka te olette saapuneet tänne ja mistä olette tulleet osoittamaan mieltänne? No ihan tuosta rautatieaseman kupeesta tulin, kyllä. Ja siis tämähän on sellainen asia, mikä yhdistää meitä kaikkia, että ruokaa tarvitaan. Ihan, en usko, että on niinku erimielisyyksiä, paitsi tuolla hallituksessa. Teitä on kertynyt aika sankoon joukoin tänne ilmaisemaan mieltänne. Mitä te koette, että tämä mielenosoitus on kulkenut? No vähän on ihmettelen tuota vastaanottoa tuolla portaikossa, että voisi kyllä, lähetän ihan niin kuin pyynnön sinne Kiviniemen suuntaan, että ruokaa tulisi ajatella enemmän. Kyllä, hallitus todellakin ajattelee tätä asiaa ja me pidämme tätä erittäin vakavana ongelmana. Ja voitte uskoa, että hallitusohjelmassa tämä ruokaongelma on otettu huomioon. Hallituksen tavoitteet talouskasvun lisäämiseksi eivät ole ristiriidassa nyt esitettyjen vaatimusten kanssa. Rouva pääministeri, tiedotusvälineisiin viime hetkinä kantautunut viestejä mielenosoituksien muuttumisesta mellakoinniksi. Minkälaisiin toimiin olette ryhtyneet levottomuuksien hillitsemiseksi? Varsinaisesti minä tai hallitus ei vastaa näihin levottomuuksiin, vaan poliisi toimi itsenäisesti, vastaa järjestyksen pidosta kuten normaalisti. Kiitos, rouva pääministeri. Mitä me halutaan? Koska me halutaan sitä? No todellakin halutaan. Mä haluan ruokaa myöskin. Ota ase siitä. Saatana, mä en jaksa tällaista paskaa enää tiedote. Mm-hmm. Media-edustaja vaatii. Mm-hmm. Joukkion sisälle on kyllä semmoista kapinaa ja sitä, että ei ole ihan yksimielisiä, että onko se ruoka nyt niin kuin se täydellinen vaatimus, mitä ollaan hakemassa. Vähän semmoista epäjärjestystä myös siinä itse anarkismin porukassa. Ja sitten just näin, että me ollaan sitä mieltä, että voidaan käyttää väkivaltaa ja sitten väkivallattomat. Mm. Niiden välinen keskustelu on niin. Aika usein. Tämä on aika suoran toiminnan jengi. Joku ryhmä, joka pyörässä enää hännillä ja ei ole kaljaa vaan. Mä hengään. Kaljaa juotin puuttu kolme. Se on ehdotti porukka puuttu tästä. Se on ihan totta. Ja bileet. Niin siis siviilipoliisi. Niin, niitä on siis niinku, mikä niinku mukamassa asettamassa mieltä. Kiviniemi oli eri tapa kuin. Kiviniemelle pointsit kyllä. Niinku tää menee hurraamiseksi Kiviniemelle. Konsentti. Tässä huudettiin kovasti. Lähetän bisselle mun mielestä. Kyllä se nähtävästi onnistui kuitenkin tollaan jotenkin. Vaan kokoontuisi yhteen lähtisi. Joo. Ehkä se.